15 sekuntia. Onnea matkaa! Ja näin lähti siis vuoden 2020 Ukonlinna MTB-kilpailu liikkeelle. Hyvää siitä vaan oikeelle, hyvää. Hyvää Pekka. Hyvää pojat. Hyvä Antti. Hyvä Iiro. Hyvä Saku ja Pekka. No niin, hyvä. Ei oo kuin reilu puoli minsaa vaan. Hyvä Iiro. Hyvä. No niin, hyvin menee. Hyvä Eino. Jes, hyvä Eino, hyvin menee. Ei oo näin 8 vai 9 rasvaltuttelaa. Hyvä Kari. Hyvä, hyvä. 2 kertaa lähti. Hyvä Matt. No niin, minä arvelin, jotain ongelmia ollut. Se on helpommin saapua takaa sit, jos lähtee pois. Hyvä. Hyvä Martin. Hyvä Heli. No niin, hyvä. Kaksi, viisi. Hyvä. No niin, hienosti menee. Aki tulee. 59 numero. No että tekis mieli lopettaa. Elää. Ei, jatku. Hyvä Eino. Kuusi, kaksi. Ja 5-2. Hyvä Kari, 64. Numero meinaa. Paina painaa! Hyvä, 2-2 ja 2-3.
Hyvä Martin. Hyvä. 24 joo. Hyvä Kalle. Joo, hyvä Heli. Täysiä! Vielä kovempaa! Kakkonen, hyvä! Vielä täysiä! Hyvä! Hyvä kassu! Mikä 65! Hyvä! Hyvä Annina. Hyvä Sakari. Artin, yritä. Yritä, jos muistu meidät sitten alalla. Eikö se lähde vitolle? Ei, tää on nyt toinen. Nyt se on toisella. Vanna. 31. Täysiä. Hyvä Anna, loppuun saakka vaan! Hyvä. Ei asu koko minuutin tai puolta. Kolmantena Doni, hyvä! Iskä jo sen, iskä kyllä mua vastaa tuossa suoralla, kun mä menin tonne noin. Joo. Niin iskä jo silloin sen johtajan. Sano jonkun vaan yhden. Hyvä Anna! 32! Ei kyllä, tää hyvä Iiro! Sakari Lehtinen. Viiskytseitsemän. Hyvä. Vikakierros. No, se on tarkkailuasema jo tänään. Hyvä Pekka, pian vaan pintas. Hyvä Dani. Hyvä Dani. 6-6. Nyt siellä on tiukka jahti päällä. Antti, yksi on hyvä. Hyvä Antti. Ei ole monta sekuntia, ne kolmanteen sijaan. Hyvä. Hyvä Lauri, Dani, selkä näkyy. Hyvä Lauri. Lauri, Dani, selkä näkyy. 56. Hyvä Matti. Lähtikö taas? Ei tuu mitään. Hyvä Iiro. Kutonen, eikö vitonen, anteeksi, vitonen, hienoa, hyvää. 6-7 isä. Isä jatkaa matkaa vielä. Numero 4. Kuusi kolmonen, joo. Hienosti menee, hyvä. Hyvä Aleksi! Jaki Laine, 59. Vikakierros lähtee. No niin. Alkaa muuttua mukavaksi jo.
Hyvä, 6-2, hienosti menee. Nyt anna mennä vaan! Hyvä, Dani! Vii, 6-4 ja Kari. Hyvä, Antti! Lauri. 5. sijaa tällä hetkellä. No niin, Heli tulee. Lähtee viimeiselle kierrokselle. 81 numero, hyvä. Sakari Lehtinen saapuu maaliin. Selvä. Hyvä. 57 numero, hyvä Sakari. Hyvä Pekka. Se ei ollutkaan vielä iskä. Niin, ei ollut. Hyvä Dani. 6-6 maali. Hyvä Antti. No niin, hyvä. Hyvä Lauri. 6-1 Lauri tuossa vanha maali. Hyvä Iiro! Hyvä Iiro! Hyvä Kim! Miten on ketjut vielä? Hyvä! Ja tosiaan tässä kunkin sarjan kolme parasta palkitaan mitaleilla. Ja lisäksi niin kunkin sarjan kolmelle parhaalle on muassa tavarapalkinto. Ja sitä mukaan kun tulevat tänne, niin saavat sitten valittua kyseisen palkinnon. Sen verran täytyy Martinille sanoa, että kun on varmaan vielä jalkapallokentällä, niin otin sinulle sen kuulua jo tuossa etukäteiseltä. Eli koska sitä ei nyt voi ottaa sitä, se on sinulle varattuna erikseen. Mutta nyt tuleekin Martin tässä ensimmäisenä Estradille, eli Martin Kulme Imatran urheilijoista voitti miehen ja naiset 12-sarjan 11,5 kilometrin majon loppuajalla 36,40. Hyvä Martin! Ja toiselle sijalle selviytyi Martinin seuratoveri Kasperi Nieminen, jonka loppuaika oli 38,42. Hyvä Kassu! Ja kolmanneksi tässä sarjassa tuli Pro MTV-seuraa edustava Karoliina Kylmäniemi, jonka loppuaika oli 1.03. Hyvä Karoliina! Ja tosiaan Kasperi ja Karoliina voivat valita tuosta tavarapalkinnon. Stop.
Hyvä Annina. Ja sitten kakkoseksi kilpailussa tuli Anna Kulberin Imatran urheilijoista, jonka loppuaika oli 43,26. Hyvä Anna! Pahoittelen nyt vasta huomaan tälleen näin, kun päivän tuossa pyörinyt nythän korona-aika, eikä saa kätellä. Eli tosiaan täytyy varmistaa sitä varmaan tuolla mitalikaulaa, niin onneksi olkoon. Ja kolmanneksi kilpailussa tuli Anna Keskisaari Imatran urheilijoista ja pyörätallin Riemusta, jonka loppuaika oli 43,56. Hyvä Anna! Ja tosiaan että valitte sitten tavarapalkinnon tuosta vielä matkaa mukaan. Hyvä Eetu. Ja sitten toisena tässä kilpailussa oli Eino Miikki järjestämästä seurasta Kainenkosken Tähdestä ja pyörätuolin Riemusta ja hänen loppuaikansa oli 32 tasaa. Hyvä Eino! Ja kolmanneksi tässä kilpailussa täpärästi selviytyi kovassa loppukirikamppailussa Niko Juntunen, nimittäin pyöräilijöistä. Ja hän on... Hyvä Niko. Ja voitte tosiaan valita sitten tavarapalkinnon sitä. Hyvä Heli. Hyvä Saku. Ja toisena nähtiin kilpailussa imatralaiskarina, kun Imatran urheilijoiden Pekka Nieminen siellä tuli hienosti toiseksi loppuajalla 1.20. Hyvä Pekka! Ja kolmanneksi kilpailussa selviytyi 2C Finnsard-tiimin Dani Härkinen, jonka loppuaika oli 1.20. Hyvä Dani! Tukijoiden sponsoroimat